Sopimuspalokuntabarometri on kyselytutkimus, jolla kartoitetaan sopimuspalokuntalaisten ja sopimuspalokuntien ajatuksia pelastustoiminnan nykytilasta ja tulevaisuudesta. Kyselyn tuloksia käytetään sopimuspalokuntatoiminnan valtakunnalliseen ja alueelliseen kehittämistyöhön. Kyselyn suuri vastaajajoukko takaa sen läpi koko sopimuspalokuntakentän menevän kattavuuden. Silloin tuloksilla on kiistaton merkitys. Kysely on suunnattu kaikille sopimuspalokuntalaisille palokuntamuodosta riippumatta. Kyselyyn voivat vastata kaikki sopimuspalokuntatoimintaan osallistuvat henkilöt. Aikaisempiin kyselyihin on ollut noin 1500 vastaajaa. Tällä kertaa tavoittelemme vähintään samaa. Käy siis vastaamassa.